jostain kuuluu vetinä, ei oo kiire mihinkään. No onko se Marko? No missä on Marko? Hopiti hei, eiks ussi? Viikko lusittu jo. Kotia vähän kattoo evästä ja sitten huomenna aamulla aikaisin lähdetään Chomburiin ja siitä sitten Chatsen Chauhin temppeli. Tai emänän kotia ja temppeli. Tää vissiin pyyhkästä noista pyyhkiöitä. Ei pyyhi kunnolla. Jättää vähän raitaa. Ihan on mustassa. Mustassa kurassa noin. Pakokaasua ja mitä kaikkea. No niin, vähän paremmin. Nyt ei ainakaan raitoja jää. Joo, mukava päästä huomenna vähän ajelemaan pitkästä aikaa. Tankilla voisi käydä tässä illalla. Mä en jaksa nyt lähteä jonottaa tonne. Tänä voisin mä oikeastaan, jos mä menen tosta Vatpuumia ja sitten suikkarilla uukkari ja sitten Pantsakille tankkaa. Niin mä tajan tehdä. Miksei ne nyt saa valmiiksi tätä perkeleen? Ei, toihan on valmis. Ne ei oo vaan ottanut pois näitä vitun betoniporsaita, että pääsis niinku liikenne joskus liikkumaan. Miksi näin? Täällä on mitään enää kesken tossa. Viiden aikaa varmaan nukahtanut. Sitten ennen 9 jo ylös. Tää on taas näitä pässejä, perkele. Yhtäkkiä lähdetään tuolta tienreunasta vaan eteen. Täällä onkin mukava jono. No se on joka paikassa tällä hetkellä. Kello on kuitenkin jo 5. Periaatteessa sama mihinkä. Eiku hetkinen, tuoltahan pääsee nopeammin. Nyt mä muistankin. Jos se oli tämä, mä en oo kyllä yhtään varma. Oli se. Monet muutkin nyt hoksas tämän saman oikoreitti. Ei tää nyt ihan oikoreitti on, mutta pääsee kuitenkin ohi noista jonoista, mitä tuossa on. Täällä on joku Pattaya Fishing Park, kalastuspuisto. Harmi, kun tässä ei ole enää tätä uukkaripaikkaa. Tässä tapahtui niin paljon menehtymisiä, että ne veti umpeen tämän. Pistetään kilometrit ylös. 64 500. Sorry, cap. Diesel, temtang, and do you have this? Me. Okay. Ei ole. Siellä on määrä se vähän. Promotion? 3 for 100. Minia. 2. Mä saan niin monta puhulla, vaan hän pitää olla siitä. Mä pitää puhulla. 45, 1. So, I take 2. Nyt sitä sitten olikin, mutta ei ollut promootiota tällä asemalla tällä kertaa. Ennemmin on ollut. Eiku, onkohan tällä ollut? En muista kyllä. Missäs mulla on toi Pantsakki on tuolla. Otetaan pisteet kotiin. High Premium Diesel. Mikähän täällä on? Joku... Sai Saison. Jee. Saison, en tiedä mitä. Toi pitää, noin pitää maksaa erikseen. Eli ingen sort, nähä? Ingen sort? Tu. Ingen sort, kiet, nähä? Sä kien mennä? Cash. Chai. Chai, yeah. Joo, ei pysty maksaa skannilla. Mennään ulos. Tännehän tulee oikein kunnon ruuhka.
Täällä on ihan hirveä ruuhka tällä hetkellä. Kaikki pääsee justiin töistä ja... Miten minä en ole? Häh? Miten minä en ole? Vai? Mitä on? Can I have the QR code? ไม่มีเลยครับผม So I have to go ATM. ไม่มีเลยครับตู้ ATM ไม่มี How pay? ไม่โอนเข้าบัญชีโอนครับเนี่ยโอน So where I pay? ครับกสิกร And can you do point? อย่าจดเบอร์Ei helvetti, täällä ei toimi mikään. Varmaan ei tule pisteitä tästä käynnistä vittu, kun ei niillä muka toimi mikään. Ei skannerit, ei maksuvälineet. No, olisahan mulla ollut toi kortti, mutta... Sitten piti jonkun ihan henkilökohtaiselle tilille siirtää noi rahat. No se on ihan sama. Kunhan on tankannut ja pääsee lähteen tankilta pois, niin kaikki on hyvin. Kunhan nyt johonkin maksaa. Se käteen kirjoitti numeron, jolla pitää laittaa noi pisteet. Niin mä vähän lottoon, että jää pisteet saamatta, sillä lähtee se numero pois kädestä, kun se pelaa noitten litkujen kanssa. Ja 2024 taima. Niin ilmeisesti ei ole sitten korttikaan kaiketi käynyt, kun se ei saanut mitään siihen maksupäätteelle. Olisikohan siellä emäntä tehnyt patkapauta? Se on nyt ollut vähän pahalla päällä, kun se ei oikein saanut tuota sexercisea. Sexercise. Mikä se nyt olikaan sitten. Ja taas tuli muuten sakot punaisia päin ajamisesta. Rajongisku käytiin silloin muutama viikko sitten, niin siellä tuli. En tiedä mikä tilanne oli, mutta näytti siltä, että siinä on mennyt vaan tuota virran mukana ja siinä oli varmaan oliko 2 vai 3 ajoneuvoa mun kaistalla menossa. Viereisellä kaistalla oli jo 2 ajoneuvoa kerennyt mennä suojatie yli ja en tiedä mitä on ajatellut. 500 patin sakko sieltä taas pläjähti ja maksoin sen sitten samoin. Ja nyt sain skannattua sen viivakoodin. Mutta automyyjä ei ollut hirveän onnellinen, kun se nyt pelkää, että sille koituu siitä ongelmia. Mä sanoin, että ei sille koidu siitä mitään ongelmia, koska sillä on kuitenkin dokumentti siitä, että mä oon tämän auton ostanut Osarilla. Ja minä olen se, joka tällä autolla ajaa. Eli jos siinä nyt koituu jotain ongelmia, niin mä sanoin, että ei muuta kuin näytä se sopimus, että mä olen tämän auton ostanut ja mä olen tämän auton kuljettaja ja minä olen ne sakot hommannut, ei se. Se on kyllä semmoinen vinku-intiaani se äijä, että ihan joka asia, ihan sama mitä. Ja heti alkuun väitti, että tälle ei ole mitään kolareita tehty. Sitten mä lähetin sille kuvakaappauksen siitä, vakuutusvaateesta 6000 patia jotain. Mä sanoin, että mikäs tää on? Että tässä on nyt joku aika sitten haettu vakuutuksesta tämmönen korvaussumma. Niin miten tämmösiä voi olla, jos tällä autolla ei ole ikinä kolaroitu? Niin sit tulee kaiken maailman selityksiä. En minä sitä autoa ajaa, että vaimo ajaa. Ja sit se vaimo ei vastaa vittu yhtään mihinkään. On se vissiin mun emännälle lainiin vastannut, mutta mulla se ei ole edes lukenut viestejä. Silloin hyvin alkaa päälle. Sitten vakuutuksesta tuli hirveä itku, kun se oli päivän myöhässä, kun meillä oli pieni väärinkäsitys siinä. Eikä me saatu sitä toista edullisempaa ja parempaa vakuutusta. Niin oli pakko ottaa sitten se kallis ja huono vakuutus. Ja jos se pitää ottaa sieltä taas, ei suostu tekemään meidän kanssa uuteen firmaan vakuutusta. Sama se roojai, mihinkä yritettiin viime vuonna. Mutta se vaatii sen auton omistaja, joka on rekisterissä omistaja, niin vaatii sen tekemään sen online niin sanotun tarkastuksen ja
sillä pitää olla sitten passi tai ajokortti, millä se todentaa, että se on niinku se auto-omistaja. Niin tää ei jää suostu, vaikka me säästettäis siinä semmoisen 3-4 000 patia ja saatais parempi vakuutus, niin ei. Jos mä myysin jollekin osarilla auto ja sieltä tulee sakkoja, niin mä sanoin, että ei näis mitään ole, että kun maksat pois vaan ja jos mulle tulee tästä jotain sanomista, niin sitten käydään konttorilla ja näytetään lippulappuset, että sinä oot ollut ajaja ja sinä oot vastuussa niistä. Rescue. Nyt teki kyllä emäntä niin tulista. Oikein hikee puskee. Patkapauta. No, aukeepahan nenä ja kaikki. Tää lähtee pyykki pesemään nyt, kun ollaan saatu syötyä. Huomenta vaan, lauantai-aamu. 5 aikaan nukkumaan aamulla ja 8.20 heräsi. Mä oon yrittänyt tässä nyt pari päivää opettaa meille suomeen. You can say now pusi pusi. Pusi pusi. Tup tup. Pusi pusi. Pusi pusi. No. Se vähän vaikeeta toi suomen kieli. Se meinaa vähän taittua tuohon niinku Lontoon kieli. Nonni. Ei mene mikään niinku pitäis mennä. Drone mukaan. Kyllä mä taidan poltella vielä. Suppilon. Do you need anything? No. Maybe we just say chup chup. Enough. Pussy pussy. Yeah, I like pussy pussy. Okei. No ei siinä. Se on vaan vähän noloa tuolla maailmalla. Ruveta huutelemaan. Pussi, pussi. No, tää pienistä. Mut jos ette tiennyt, niin moido tarkoittaa taimaaksi häpykarva. Nimenomaan toi naisen häpykarva. Ei sitä moidoa kannata ihan kaikille taikkujen kuullen. And what you say, Finnish people say moido? No, I don't say that. You cannot say it because Thais don't understand it means something else. Se on todistettu nyt. Outoja on nämä kielet. Sähkölaskukaan ei ole varmaan vielä tullut. Do you remember what date electric bill come? 25, 26, 28. Yeah. Ne oli kekko. Pikku lisko. Meidän postiluukussa. Ehkä se on syönyt sen sähkölaskun. Joo, pitää olla vähän nyt varovaisempi noitten liikennesääntöjen kanssa, kun niillä alkaa olla noita perhana kameroita joka paikassa. Mikä on toisaalta ihan hyvä, että niitä onkin. Mutta joku valkoisen alueen ylitys, no. Jos sieltä tulee muita autoja ja siitä valkoisen alueen yli yrittää kiilata siihen muiden eteen, niin sehän nyt ei tietenkään ole kenestäkään kivaa, paitsi siitä kiilaajasta. Mutta. Ja punaisiin valoihin mulle ei kyllä hirveän usein ole tarve mennä. Olen mennyt myöhäisillä, muuttunut jo oranssille, mutta kun siinä on mennyt edellä autoja ja takanakin on tullut vielä autoja mennyt. Täytyy vähentää. Ei noita 500 sakkoja vitti hirveen montaa tuolla. Hyykyt tuli kuuma taas. Tai hiki. Kuumahan täällä on aina. Nyt mennään tosiaan You forget something? Mennään käymään ensin tossa Nakluassa apteekissa. Täydentämässä meikäläisen lääkevarastoa. No pusi pusi vaan. Nyt kun on toi
Buddha-päiväni. Täällä on varmaan, tai ei varmaan, vaan on monet tämmöiset kyläalueet, niin, tai kylän keskustat tukossa. Niin meidän pitää mennä tuolta pidemmän kautta, mutta Google Maps näyttää kyllä reippaasti nopeammin pidemmän kautta. Täytyy apteekki auki. Kyllä täällä on ainakin parturit ja muut tommoset kaupat on auki. Apteekki. Tuossa oli apteekki. Mikä toi? Sentara. Se on hyvä peltoauto. Bye! Oh, this Honda is beautiful. What's Honda? Civic. Accord. I think Accord. Seuraava osoite. Meillä on toi John Booty. Autopesulakin on auki. Eipä tää nyt taida sitten mikään hirveen iso pyhä olla. Maanantai on näillä joku isompi vapaa, koska sano se jahtimyyjä, että käytäisikö me maanantaina, kun on toi yleinen vapaa päivä. Se luuli, että meillä on vapaat Thaimaan kalenterin mukaan, mutta ei meillä kyllä ole. Sehän olisi ihan kiva, kun meillä olisi niin kuin Suomen ja Thaimaan molempien kalenterien mukaan. Sillä näkyi kikit tai patalaput. Näytti enemmän vähän siltä. Pakkohan niitä nyt oli katsoa, kun ne siinä esillä roikku. Sabai di mai? Mai sabai ha. Why? How you say in Thai, why? Tamai la. Ha? Tamai. Tamai? Mm. Tamai la? Mm. Okay. Almost saying tamalai. Not same. Almost. I believe we get water today. What water? Rain. That's water too. Tosta mä sain sen sakon, ton viivan yli tulin tänne. Yritin tulla mahdollisimman nopeasti tähän. Paljos nyt on? 540. Kohta ollaan tuolla Chomburissa. Tiedän mistä tuli vesipisara ikkuna. Yksi ainut. Olikohan johonkin tolppa. Taisi olla tuo tolppa. Kylläpä on ruma Suzuki. Ja tommoset sirkkelin terät tuolla alla. Vittu! He's drunk. Ah, satana kännissä ku käki. He's drunk. Mau mag. Really? Yes. What? Sabai, sabai. Holiday, Buddha day. Sabai, sabai. Mau nit noi. Mai pen lai. Jos tulee tuohon eteen, niin silloin pitää mennä eikä meinata ja pysäyttää se koko liikenne. Totta kai sä tulet siihen sitten. Nyt jo vilkku, joo. Roiskeläpät tippuu kohta, ne on ihan ruostunut puhki. Sawadikap! Mä olen ki 60, ka. Grumpy old man. 20,000 per month. Ha? Huh? Yes. Doing nothing? Yes. Pushing the button. Open. Yeah. Very expensive fine. Yes. And very rude.
The other one is more nice. คุณจะถามว่าเลซาชาหรืออะไรอันนี้กูซื้อมาใหม่ใช่แล้วเลซาชาอยู่ขอดูหน่อยมันเอาแบบมีหวีหรือไม่มีหวีไม่มีหวีมันมีดาวโฆษณาดาราของยี่ห้ออะไรอะไรถ้าเราหันอันตัดBuddha Day. No. People are hungry. Huh? You have money? I have two. What are you waiting? Where is them? Huh? Where is my sister? I don't know where she gone. Ah, they go there. Hey, they go eat maybe there. Or she go buy the banana. Buy banana.Onpa täällä porukkaa liikenteessä. I need toilet before we go. You don't need drink. Huh? What drink? But I have... You have iced tea, but do you want anything else? Yes. What? Pepsi? Yes. Nyt on tullut uusi Black Currant Blueberry. Tää on erittäin hyvä. Yeah. Oh, they have promotion? Where? I don't know. No have. My knee. Maybe I want some cookie. I want chocolate. I wanna try this one. How many they have here? Sawadee kap. Member. Huh? Yeah, smoke. Kyllä se toi pyhä vaan jonkun verran vaikuttaa, ihmiset on liikkeellä ja silloin oli housut rikki. Semmonen pakollinen vessareissu. Ja mitäs täällä, isänin makkara ei olekaan. Nope. Last time I eat isan sausage, I get food poison. Kyllä on tuossakin Isuzussa huonot renkaat jo. Ihan loppu kulunut. Vaarallista. Oi voi.